terve! Muolainen on täällä ja ostossa esittelyvideo. Tuli hommattua tämmönen. Mä oon tämä jo aukaissut autossa, kun en mahtanut odottaa. Oh. Juu. Ei tässä oikein. Aletaan vaan esittelemään. Hero 9 Black. Tuossa on noita. Tällä saa kuvattua 5K-video. Niin. Juu. Semmosta. Esitellään vaikka tässä. 5K-video. Se on itsessään tämä paketti kanssa. No onpa vähän. Painaa aika paljon enemmän kuin tämä GoPro. Tämä tulee nyt ainakin toistaiseksi käyttöön. Tämä tämmönen paketti tulee. Tässä ei tullut kuvan kamera. Joka tähänkin tuli jotain kiinnikkeitä tähän mun Hero 5 session. Niin. Juu, mä vähän aukasin tätä jo. Katoin mitä tuli. Täällä on täällä tulee tämmönen akku. Tää kuuluu. Tuo on ihan normi akku. Saa hommattua semmosia valkoisiakin akkuja, niin mä semmosen homman jossain vaiheessa, niin saa kuvattua video. Tämän kameran mä taidan myyä. Se myyjä on ostaja on löytynyt jo. Niin juu. Tai sit jätän, jos ei kiinnosta sitä, niin sit jätän itselleni toiseksi kameraksi. Saa kuvattua pätkiä näin. Vaan nyt vähän odottaa. Juu. Tämän kokoinen tämä kamera on tämmönen. Varmaan tiedättekin jo. Tässä on tämä näin. Tällä saa kuvattua niin 5K ja sekä 4K. Juu, mä voin tällä jossain vaiheessa alan kuvaamaan nyt videoita. Meinasin kuvasin tällä kalavideo, mutta ei oikein toiminut, niin sitten oli jo pitkään miettinyt kameraa, niin ostin tämä. Tässä on tuo näyttö, nää vähän paremmin kuvaa. Tuo koha ja tämä näyttö on vielä, niin se on vähän paremmin. No, en mä tiedä, niin videot ladattua paljon nopeammin. Niin juu, mutta eipä tässä. Täältä tulee nyt ihan tämä akku tuli. Sitten tulee tämä. Sitten tulee vielä yksi tämmönen näin. Sitten tulee tämä näin, mihin suuntaan kiinni. Tämä saa liimattua mihin vaan. Ja sitten piuha tietenkin. Juu. Pistetäänpä tämä laturi, niin saata. Juu, itiikot on niin perkeesti. Mä saan tämän vaikka toimimaan, niin otetaan vaikka tähän videoon vaikka yhteydessä tai kuvaa oma video. Näytän tätä laatua. Mutta juu, Rossi-video on nyt kuvannut tällä kameralla, mikä tällä kädessä on. Juu, mutta juu, se tulee tänne, upataan tämäkin ja varmaan se. Juu, mutta hinnan voin teille paljastaa ihan vaan. Se maksoi tämä kamera 9 Black. Se oli vähän kallis kauppareissu, niin se maksoi 317 €. Se oli semmonen reissu. Mutta juu, ihan omilla rahoilla ostin. Joo. Mitä mulla muuta oikeastaan. Heippa! Juu. Nyt on tämä 9. Äsken oli se 8, niin onhan tämä vähän painavempi, mutta on tää nyt vähän parempikin. Joo. Toinen kamera lähtee, niin tämän mä nyt ostin.
kallis reissuhan se siitä tuli, mutta minkäs sille mahtaa. Niin. Onhan se nyt ihan hyvä, että onko tämä 8, ei kun 9. Aloinhan mä katsoa niitä sitä GoPro 7 Blackia. Se, en kattanut sitä Silveria, kun siihen ei saa vaihtaa näitä akkuja, mutta nyt mulla tuli vaan 1 akku. Pitää niitä hommata kohta lisää jossain vaiheessa, kun saa noita rahaa kerättyä. Pitää vaikka jotain tehdä. Saan rahaa. Niin saa hommattua, niin. Tämä on parempi, kun tässä on tämä etunäyttö. Tuossa tässä. No tuossa noin on tuo etunäyttö tässä kamerassa, niin vähän parempi. Meillä on täällä vähän sotkusta, kun me ollaan järjestämässä paikkoja, niin. Mutta juu. Niin, eipä mulla nyt paljon muuta oo. Tämmönen näyttää, minkälainen on ero näissä 9 ja tuossa 5. Niin. Se oli se 5 ihan hyvä. Se on vähän aika paljon kevyempi kuin tämä, mutta tälläkään pärjää. Voi tulla niitä kelkkavideoita nyt talvelle. Audiovideo. Niin, mutta juu. Huomenna tulee kalastusvideo kuvattua. Niin, eipä paljon sen enempää tuu kuvattua huomenna, mutta juu. Se nähdään sitten. Sen mä varmaan julkaisen 2 päivää sen jälkeen.